Oho, nyt tuli nälkä. Nyt on nälkä. Sitten otetaan tällainen täältä ja tämmönen. Nyt kun kerran ollaan tälleen, niin on mahdollisuus ottaa tätä tällaista terveellisempää systeemiä, niin otetaan ilman muuta. Ai ai, täällä on silliäkin, kuulkaas tarjolla. Heitetään sitä, kuulkaas tohon reippaasti. Ja sitten tuolta otetaan tollasta vähäsen. Ja kyllä täällä hyvät herkut on oikeesti. Millähän tonne toiselle puolelle pääsis? Siellä olisi tuo punajuuri juttu. No mennään sinne vasta vähän myöhemmin. Tosta, kuulkaas, otetaan nyt tätä muusia. Tää on kans niinku semmonen tuolos lohkoperunoita. Mitä nää on? Katotaan. Ai kun täällä on hyvät sapuskat, kuulkaa täällä. Pitää vielä pizzaa hakea ja kaikkea, kuulkaa, tässä pitää maistella. Mitähän tää muuten on? Tää on jotain makarylli-juttu. Mitä tuolla on? Täällä ei nyt ole kunnon kastiketta, mutta kyllä me pärjätään. Mä tulin tänne toiselle puolelle. Nyt otetaan, kuulkaas, vielä näitä lohkojuttuja tästä silleen, että pärjää. Mä maitoa jo otinkin tosta. Kyllä on hyvät herkut täällä, kuulkaas. Tässä saisi olla kauha kyllä, että saisi kauhoa. Tää saisi otettua vähän enemmän kuin köyhä eläkeläinen. Ei sitä muuten nälkä lähelle syö. Sitten tosta vähän tota voita otetaan. Tää on kyllä, tää voi on oikeesti hyvää tosta. Ja sitten otetaan täältä vähän tällaista leipää. Onpas tuoretta leipää, herran jestas sentään. Tällaisella sitä nyt pitää mennä, kuulkaa, tässä. Oikein maukasta viikkoa kaikille. Mun täytyy nyt syödä tossa. Mä unohin, että tähänhän kuuluu niinku tällainen limunaatikin, mun täytyy käydä kohta hakemassa. Tää on kyllä oikeesti aika halpa. Kiitos muuten lahjoituksesta. Joku tyyppi laittoi mulle tilille rahaa 50, että pidän naisesta hyvää huolta. Nyt mä toin tällaiseen 5 tähden luksusravintolaa emäntäni syömään. Täällä nimittäin vedetään tällaista herkkua täällä. Nami nami. Mä otin tässä tota perunamuusia ja kohta mä menen hakemaan lisää. Tää on oikeesti aika hyvä ruoka. Täytyy sanoa ihan rehellisesti. Terveellisyyteen en nyt ota kantaa, kun ei kai terveellisyys ja hyvänmakuisuus voi kulkea käsikädessä, mutta siis tää uunimakkarakin, tää on tosi hyvä. Tää on ihan oikein, tää ei tää ole sellainen niinku huonommakuinen makkara. No maista. Tästä koko makkara. Kaikko on hyvä makkara. Sä et tykkää. Mulla on se vaihe, että ei makkara. Ei makkara. Mut minusta tää on niinku sika hyvä makkara kuin makkara. Ei tää Heliopoliksen sapuskoita kyllä korvaa, mutta ei tää kyllä hirveen paljon jää kakkosekkaan. Tuossa on salaattiin niin moneen lähtöön. Heliopolis on lomalla hyvin antautuvalla. Tätähän on otettava lisää. Tää oli niin hyvää. Otetaan tällainen kunnollinen satsi, niin pärjätään. Kyllä silli on hyvää. Sitten otetaan täältä, kuulkaas, vielä tällaista herkkua. Tää pitää mielen virkeänä. Otetaan tosta tollanen koko palanen. Tää on varmaan kans oikein hyvää. Ja sit napataan tästä tällainen. Maistellaan taas näitä juttuja tässä. Ja toi on vähän oudon näköinen, mutta
maistetaan. Aina pitää maistaa, kuulkaas ihmiset, tätä hommelia, niin sillä mennään. Nyt me maistellaan. Tää ei oo niin hyvä. Tää on jotain. Tässä on joku outo mauste, mistä mä en tykkää. Se oliivi. Niin voi olla. Saanko hakea lisää pizzaa vai pelkäätkö, että mun pee levii entisestä? Pitäisikö tuoda mulle kaksi limua? Spritea ja kokista. Seisova poika on sellainen ruskeamme, että kannattaa syödä niin kuin masu täyteen. Ettei sitten niin kuin saatte illalla valittaa, että ei oo mitä syödä, kun on nälkä. Nyt syödään sitten niin, että napa ruskaa. Kohta tulee kokista ja spriteä. Ai ai. On kyllä rankkaa olla eläkeläinen. Mä oon alkanut ylilautaa lukea. Siellä on mun mielestä niinku elämän valo. Siellä on aika paljon asioita, mitkä ei pidä paikkansa. Ja sitten sellaisia ihmisiä, mitkä näkee vaan suppeen sektorin. Se on vähän huono tajunnan suuntaus, kun ei nähdä kokonaisuutta. Mikään hakee vielä, kun liittuu kätet. Kiitos. Oho. Tämähän olisi briteä. Oho. Tämä on sitten taas ihan eri makusta pizzaa. Tämmönen. Tää on ihan erilaista. Oi oi. Kyllähän täällä jos haluais, niin vois terveellisestikin syödä. Hyi hitto, tot sun sillikasa. Minua tussaa. Hei, tämä on parasta. Näytä mennä sen. Mä en tiedä, mitä tää on. Onko se sama, mitä sinä olet? Tässä on paras pikantti maku. Mä en ainakaan sano mitään, missä on tätä oliiveä. Tässä on sellainen paras pikantti maku. Tää on oikein hyvä. Tämä saakaa oppia, että täällä täytä mahaa kuolella. Joo, mä jätän nää syömättä. Mä sua vaatan täyttää. Joo, toi oli parasta tuo reunassa siellä. Reunimmanin pizza. Olipa hyvä. Sit ois vielä silliä tossa. Oho, jos ton vielä vetäis naaman. Ai ai ai. Eläkeläisen elämä on kyllä rankkaa. Oho. Tällaisia ateriointihetkiä meillä on ja... Mitä Pasilani on pikkujoulu? Niin, siis on suunnittelemassa ensi vuonna Pasilani ja pikkujoulu. Pienellä porukalla, mutta... Mitä sinne tulee? Yksi porsas? Ruokaa ja... Tuleekohan nyt lastensuojelun? Niin, että viinaa tulee. Niin.
Ja tietenkin jouluista ohjelmaa, tonttuilua ja tonttutonttuja. Mites ne kolme pientä ilosta tonttua, ne ilmeisesti marssi meidän juhlis, vaan ne konttaa. Tää. On se vielä aukeaa, että missä se järjestetään, mutta... Eikö se on hyvä, kun me ollaan suunnittelee näitä aina hyvissä ajoissa? Kyllä. Sitten tulee 25 synttärit ja helmikuussa vuoden. Ai niin, Tiina tosissaan täyttää kohta 25. Nyt pidetään bileet. Pari palaa vielä pizzaa. No, ota vaan. Etkä kuvaa sit mun kasaksi. Mä just mietin, että siitä pitää saada video. Tuolla on vielä kauheampi kasa. Voidaanko tästä vetää johtopäätös, että kurkur on paljon ronkelimpi kuin hurhur? Oh. Ja jotenkin tää Sprite on paremman makusta kuin toi Coca-Cola. Ai siis totta kai vähän makuasia, mutta... Kylläpä oli hyvää. Kiitos. Mä en tiedä, miksi toi puffajäätelö on semmonen, sitä aina tyrkytetään, mutta en mä sitä ole vielä koskaan ottanut. Ja nytkin on masu niin täys, että ei tässä kyllä enempää. Ai, kyllä täällä on sitten hyvät ruuat täällä launeen systeemeissä, että suosittelen lämpimästi, kuulkaa käymään täällä. Tätä matka jatkuu. Hanteniasennuksiin tarvitaan virtaa. Oho. Kiitos. Oho, sit hyvin tapoihin kuuluu heitellä nää jutut sit oikeisiin paikkoihin. Tosta nyt vähän jäi. Vähäsen jäi tästä, kun ei noita oikein noita päitä viittis syödä, mutta... Aijaa. Millähän tää nyt onnistuu? On tää hankalaks tehty, kuulkaa, kun... Mihin me laitellaan näin? Nyt on vatsa! Taas. Ravittu ja näin. Kiitos. Kyllä tuli taas masu täyteen. Kyllä tää on ihan kiva paikka. Täältä ei tarvi nälkäisenä, kuulkaas ihmiset lähtee. Voi niinku suosiolle syödä masun täyteen hyvällä omalla tunnolla ja limunaatia ja kaikkea hyvää. On tarjolla. Kyllä oli hyvää. Tosi hyvää oli. Tässä Prismassahan on aina niin mukavaa. Mitäs nyt sitten kuvia siitä otetaan? Joo. Minkälaisia kuvia saisi olla? Yhteiskuva. No niin, kuule tästä antaa kuulkaas palaa, niin otetaan tällainen kuva. Samsungin puhelin, onko se hyvä? Sillä pärjää. Yep. Okei, okay. Sitten täällä on seuraava. Moi. Mihinkä mä muuten joudun? En mä tiedä. Instagramiin? Joo. Vai minne? Joo, sinne. Onko se hyvä paikka? Oh. Sulla on näyttö vähän rikki. Joo. Tuliko siitä, kun mä heilautin päätä, niin tuliko siitä hyvä? Joo. Miten sä oot näytön saanut rikki? En mä nyt tiedä. On tippu. Eiks kannattais yrittää pitää varovaisemmin? Joo. Miten se koulu maistuu? Se on hyvin. Kyllä se maistuu pieni. Mikä on mukavin kouluaika? Ei mikään. Ei mikään. Liikunta sulla. Syöminen. Mutta ei se ole kouluaine. No mut sitä tehdään koulussa. Niin, mutta toivottavasti, onko teillä joku, ei teillä vielä kotitalouden puutteita tai näin, mistä teette omia ruokia? Oli mulla viisi. Onko? Onko se kivaa? On.
Mitä te teitte viimeksi? Muffineja. Ai ne oli hyviä. Hei, pitäkää hauskaa. Kiitos, hoi hei. Se on aina niin mukava nähdä noita nuoria.